Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Kiitos taas kaikista ihanista kommenteista edelliseen videoon. Minä en tosiaan tiennyt, että näitä sultsinoitakin olisi pitänyt pulikalla kaulia. Se olisi varmaan ollut helpompaa. Näin jälkikäteen viisaana, kun ajattelee. Mutta luin vaan tarkasti ohjetta ja siellä oli, että kaulimella. Noudatin sitten sitä ohjetta, mutta ohjeitahan on paljon. Mutta en muista, mainittiinko niissä pulikkaa. Pidettiin kai itsestäänselvyytenä, että jokainen ymmärtää, että pulikallahan niitä kaulitaan. En ole ihan niin taitava pulikan käyttäjä, että välttämättä sitä haluaisin heti näyttää, ennen kuin on pikkasen muistelu, että kuin se hoituu sillä pulikalla se kauliminen. Mutta tänään tehdään sellaista herkkua, jota maistoin ensimmäisen kerran yläasteikäisenä, mutta tuolloin se herkun nimi ei jäänyt mieleen. Sitten kului 10 vuotta ja kävin tuolla Virossa sellaisella 2 päivän turistiretkellä vanhat linnat ja kartanot. Ja siellä sain maistaa uudelleen tätä herkkua ja laitoin sillä kertaa mieleen, että mitä tähän herkkuun oli laitettu. Muistaakseni joku sillä retkellä kysyi, että mitä tässä on ja tarjoilija selitti. Ja minä painoin tarkasti mieleen, koska makumuistot on semmoisia, että heti kun maistoin sitä, niin hoksasin, että tämä on sitä. Sen jälkeen olenkin tehnyt tätä suhteellisen usein ja tämä on erittäin helppo jälkiruoka. Tai välipala. Tuosta retkestä on aikaa nyt 20 vuotta ja harmikseni en kyllä muista, että missä kartanoissa ja linnoissa me käytiin. 2 päivän aikana niitä kerettiin kiertää useampi. Olisiko ollut jopa 6? En ole varma yhtään. Saattoi olla paljon enemmän tai paljon vähemmän. Mutta siihen aikaan kännyköissä ei ollut vielä kameroita. Ja jos minulla kamera oli mukana, niin ainakaan kuvia en tuosta retkestä löytänyt. Että ehkä mulla on ollut ihan ensimmäinen digikamera mukana ja onko ne sitten jäänyt johonkin muistikortille ne kuvat. En löytänyt kuvia niistä kartanoista. Mutta semmoisen muistan, että jossakin kartanossa oli seinässä tumma läikkä ikävistä tapahtumista, jota siellä oli tapahtunut. Oli syntynyt avioton lapsi ja sille oli vähän käynyt sitten kurjasti tarinan mukaan. Ja sitten oli toinen semmoinen vanha linna, jossa käytiin ja siinä oli semmoinen linnan torni. Ja sinne tornin kellariin oli todella kapeat portaat. Sai mennä melkein meikäläinenkin sivuttaa, että pääsi menemään sinne, ettei hartiat ottanut kiinni. No, aika lailla nyt tuo sama on levinnyt joka suuntaan, mutta siihen aikaan oli vielä ohuempi. Siellä oli ravintola siellä linnan kellarissa ja se tarjoilija kertoi siellä, että se linna oli ollut jossain jonkun sodan aikana muurattuna umpeen. Oliko se nyt vuoden vai peräti 2 vuotta, että niillä oli siellä sisällä oli kaivo ja siellä oli aika isot viljavarastot ollut ja muuten varastot. Niin ne oli ollut siellä umpeen muuratussa kellarissa ja säilynyt tältä hyökkäykseltä, kun ne hyökkääjät ei ollut hoksannut, että siellä on kellari sillä alla. Mutta on siellä mahtanut pimiää olla ja ikävää. En tiedä, onko sillä minkälainen sitten ollut tuo lämmönlähde, onko ne laittanut lämmintä ruokaa ollenkaan. Ei tarina kertonut. Sitten oli yksi semmoinen kartano, jossa oli valtava suuri ja ihana puisto. Ja siellä oli semmoinen suuri lampi siellä puiston keskellä. Ja lammen keskellä oli saari, jossa kasvoi isoja koivuja. Opas kertoi, että se lampi oli kaivettu ihan käsipelillä sinne jollekin pellolle. Ja se saari oli tehty sinne keskelle sitä kaivumaasta. Se oli kyllä mieleenpainuva kohde. Jos pääsisi uudelleen tuonne retkelle, niin saattaisinpa lähteä. Paitsi, että eihän se sitten enää toisella kertaa tuntu samalta kuin silloin ensimmäisellä kertaa. Pitäisi olla ainakin eri kohteet, eri linnat ja eri kartanot. Mutta tätä jälkiruokaa sain maistaa sillä retkellä yhdellä lounaalla. Käytiin sellaisessa ravintolassa, jonka pihamaa oli ladottu sellaisista kivistä, jossa oli suuria fossiileja. Eli niitä menneiden aikojen eläinten ja kasvien kuvioita. Se oli aika mieleenpainuva paikka sinälläänkin. Siellä kuljettiin melkein kontateen, siellä katseltiin, että minkä näköisiä
kotiloita ja kasveja siellä oli ollut. Ja aika paljonhan siellä niitä Saniaisen lehtien kuvioita oli. Siellä sain maistaa tätä jälkiruokaa uudelleen. Ja sitten löysin tämän ohjeen tuommoisesta vanhasta koulun kotitalouskirjasta. Tuo kirja on 90-luvulta. Ja siellä tämä oli nimetty hämmästyshutuksi. Ollaanko hyvin hämmästyneitä? Eli talkkunahyve. Ja talkkunahyveeseenhän me tarvitaan kermaa ja vaniljasokeria, sokeria, talkkunajauhoja, maitorahkaa ja puolukoita. Ja koska kermaa tarvitaan vain 1 desi, niin ajattelin ihan nyt käsin vatkata sen. Katsotaan, otetaanko aikaa, kauanko mennään. Ehkä ei sentään. Teille voisi tulla tylsää. Ensimmäisen maininnan löysin tästä talkkunahyveestä tuolta lehdistä vasta vuodelta 1939, mutta onhan tätä varmasti tehty vähän aikaisemminkin jo. Aineksia ainakin on löytynyt. Talkkunahan on hyvin vanha keksintö. Ja se, niin kuin kaikki ne muutkin perinnejutut, niin se on erilaista eri puolilla Suomea. Tämähän meni aika joutuisasti tämä kermavahto. Kermavaho ei tarvitse olla hirveän tiukkaa vatkattua nyt, koska tähän tulee noita marjoja ja rahkaa ja jauhua. Niin ei tehdä semmoista kuivakkaa. Nyt meidän kermavahto on sopivan paksusta, niin sekoitetaanpas tästä hämmästyshuttu. Ensin meidän pitää survoa meidän puolukat. Saapa nähdä sotkenko minä tässä esiliinaa kovin paljon. Justiin otin pyykistä ja silittelin. Taidetaan panna palaa talouspaperia tähän päälle. Jos tämä onnistus vähän siistemmin tämä survo. En nyt halua sotkia tätä essuliinaa. Nyt on puolukatkin valmiita. Ei näitä kaikkia tarvitse ihan rikki saada. Se on mukava, kun ne poksuu suussa sitten nuo muutama ehyt marja. Mustikkapöperöhän on ollut likipittäin samanlaista. Ehkä siinä ei ole ollut tuota rahkaa vain. Tai sitten siinä on ollut rahkaa, mutta ei kermaa. Tästä on yhtä monta versiota taas, kun on talua ja tekijää. Mutta tehdäänpä me nyt tämmöisellä ohjeella. Sekoitetaanpas tänne nyt rahka. Desin verran kermaa, desin verran rahkaa. Tästä tulee semmoinen 3-4 annosta. Sitten laitetaan teelusikallinen vaniljasokeria. Ja puoli desiä sokeria. Koska puolukat on aika happamia. Sekoitetaanpas nämä nyt yhteen. Noin. Sitten pannaan 3/4 desiä talkkunajauhoja. Tuossa varmaan on sen verran. Ja sekoitetaan nämäkin yhteen. Nyt tämä on aika tämmöistä tiukan näköistä tavaraa ja vielä tuo talkkuna vähän tuolla turpoilee, mutta sekoitetaanpas tähän puolukat, niin nähdään, että ei siitä niin tiukkaa tavaraa tulekaan. Ihan nieleskellä saako heti herahti vesikielelle. Tämä on niin herkullista, hämmästyttävä herkullista huttua. Talkkunakinhan vaihtelee eri puolilla Suomea. Jossain päin siihen käytetään ohraa ja toisaalla kauraa ja jossakin vielä hernettäkin. Talkkuna on syöty erityisesti Hämeessä ja Kainuussa
Karjalassa ja Savossa. Etelä- ja Länsi-Suomessa talkkuna tunnettiin nimellä pöperö, jolloin se laitettiin marjojen sekaan, tai pepu, jolloin sitä syötiin vähän niin kuin leivää asemasta, semmoisena oikein paksuna puurona. Talkkuna valmistettiin ennen niin, että keitettiin ne jyvät ja pavut ja muut mahdolliset aineet padassa puolikypsiksi ja sen jälkeen valutettiin niistä vesi pois ja sitten kuivattiin riihessä ja savustettiin ja jauhettiin yleensä melko karkeiksi jauhoiksi. Ja Hämeessä talkkunaan käytettiin kauraa, ohraa, hernettä ja härkäpapuja. Pohjois-Savossa talkkuna valmistettiin ohrasta. Etelä-Savossa kauran sekaan saatettiin lisätä herneitä, ohraa ja jopa tattariakin. Harjalassa syötiin pääasiassa ohratalkkunaa. Ja Etelä-Pohjanmaalla tuo talkkuna valmistettiin hiukan eri tavalla, että siellä nämä ainekset ensin jauhettiin ja sitten paahdettiin ja siellä oli se tuo talkkuna. Ja se tehtiin kaura, ohra ja ruisjauhoista. Eli joka puolella Suomea se on tehty vähän eri tavalla. Eli talkkunastakaan ei ole semmoista oikeaa muotoa, että se riippuu missä päin Suomea ollaan, että mikä se on se sen alueen oma talkkuna. Ja tietysti riippuen siitä, että mistä päin se talkkuna on, niin se maistuu myös vähän erilaiselle. Ja minä nyt olen ihastunut tämmöiseen Taivalkosken myllyn herkkutalkkunaan. Tässä on kauraa, ohraa, ruista ja merisuolaa. Ja tämä maistuu pikkasen makealle ja mä luulen, että se johtuu siitä, että kaura on paahdettu ennen jauhamista. Tämä on todella herkullista. Ja itse mä käytän talkkunaa jogurtin päällä tai marjojen kanssa ihan sellaisenaan. Tai marjoja, kermaa, talkkunaa. Ja mustikat ja talkkuna ja sokeri on jo sinällään ihan herkullinen jälkiruoka. Ja tämä nyt, jos mikä on yksinkertainen jälkiruoka, että tähän voi käyttää mitä tahansa marjoja, kai ne hedelmätkin kävisi tähän. Ja maitotuotteena voi käyttää viiliä, jogurttia, kermaa, rahkaa, ihan mitä vaan sattuu olemaan. Että toi talkkuna on se, mikä tekee siitä sen hyveen ja hutun. Ja jos talkkuna ei maistu, niin vilkäisipä tuosta riisifrutin ohje. Sekin on tosi nopsa ja helppo jälkiruoka, jos sattuu olemaan sitä ylimääräistä riisipuuroa jäänyt. Ja se riisipuurohan voi korvata myös tämmöisellä pikariisihiutaleesta tehdyllä puurolla, että ei kukaan sano, että sitä riisipuuroa tarvitse alusta asti keitellä. Mutta eiköhän laiteta talkkunahyvettä annokseksi. Ajattelin laittaa tämmöiseen jalalliseen lassiin. Nyt saa olla tarkkana, että ei lasireunat sotkeu. Että saadaan hyviä annoskuvia. Ja tietysti tähän päälle sopii oikein hyvin muutama puolukka. Minkähän verran ei panna hirveän paljon. Siinäpäs meillä olisi nyt hämmästyshuttu. Ja sitten on taas paras osuus, eli päästään maistelemaan. Kyllä toimii. Onpa herkullista. Ja eikö se tämä talkkuna ole hyvä proteiinilähdekin? Ja maitorahka. Niin tämähän on oikein terveysruoka. Ainakin jos jättäisi tuo sokerin pois. Sitä minä en taida raskia jättää pois. Tänään tuli tuommoinen aurinkoinen ilma. Täytyy lähteä vähän ulkoilemaan. Kiitos taas todella paljon, kun katsoit videon. Oli mukava puuhastella taas teidän kanssa keittiössä. Ja mehän nähdään seuraavan kerran sitten sunnuntaina. Hei hei siihen asti.